josta Tere Honkasalo tekee vasta elokuvan. Nimittäin Kone Oy on yritys, joka työllistää noin 40 000 henkilöä ympäri maailman. 103-vuotiaan yrityksen 600-sivuinen historiikki on juuri valmistunut. Tervetuloa historiikin kirjoittanut professori Kalle Mikkäsen. Kiitoksia. Yli 600-sivuinen järkkäinen on valmis 10 vuotta meni sen tekemiseen. Mikä siinä niin kauan otti? No, siinä on paljon ensin vuosia, aika monta, 100 vähän reippaat yli, ja sitten pitäisi tuonne firma, perhe ja vielä ympäröivä maailma ja palapelin palaset paikalle ja sitten vielä kirjoittaakin jotakin. Kyllä siinä menee aika. Onneksi olkoon siis, olet onnistunut kyllä erinomaisesti siinä, koska ollakseen yrityshistoriikki se on harvinaisen hyvä, mutta johtuuko se kirjoittajasta vai siitä, että toi tarina on niin hehkeä ja runsas? No, jäävi sanomaan tästä kirjoittajasta mitään, mutta tarina itsessään on ihan huikea tietysti, että meillä on olemassa tämmöinen Suomenkin olossa huikea yritys tai teollisuussuku ja sitten vielä firma, joka on hengissä yli 100 vuoden jälkeen, mikä tänä päivänä taitaa olla enemmänkin harvinaisuus. Se on varmaan poikkeus se, mutta jos mennään vielä tähän kirjoittamisprojektiin, niin siis John Simonin kirjoittama kirja Pekka Herlinistä Koneen ruhtinas ilmestyi 2009. Oliko se jonkinnäköinen paine tai tällainen mittatikku omaan tekemiseen, vai miten suhtauduit siihen, kun tätä aloit saada valmiiksi? No, niin tehtiin aika paljon rinnakkain ja aika monia haastatteluja, mitä Johnny käytti siinä omassaan, niin sitten oli yhtä aikaa tehty. Mutta Johnnyn näkemys tai siis näkökulma ja käsittelytapa oli hyvin erilainen, että hän käytti haastatteluja ja tavallaan se oli semmoinen muistinvarainen kertomus, eri ihmiset muisteli sitten Pekka Herlinin ja sieltä muodostui se tarina. Ja tämähän perustui sitten ihan kokonaan toiselle lähtökohdalle. Tässä on tutkittu arkistoja ja papereita ja haastatteluja ja se kootaan niin kuin tutkimuksellisesti. Tämä on ihan erilainen projekti. Oliko paineita? Koska siis sehän sai aika ylistävät arviot. No totta kai paineet meni pois, koska se sai niin ylistävät, että ei kuin mitään muuta kuin voittavaa tästä. Aina tässä sopivassa kilpailuhengessä mennään. Mennään siis Harald Herlinistä Heikki Herliniin ja Pekka Herlinistä Antti Herliniin. Ja oikeastaan niin kuin koko Suomen historia kulkee siinä niin kuin yhdessä, koska siis konehan siirtyi Herlinien omistukseen pääosin vuonna 1929. Niin oliko se sitten niin, että tulkitsinko oikein, että kartellit kasvattivat koneen? Eli siis jo Haraldin ajoista on kartelli ollut ratkaisevassa osassa. No siis 20-luvulla ensimmäisen maailmansodan jälkeen niin kartelli oli ihan luonnollinen osa, että sillä tavalla näitä bisneksiä hoidettiin ja pystyäkseen torjumaan sen ulkomaisen kilpailun ja saamaan sen liiketoiminnan käyntiin, niin silloin oli tämä hissikartelli perustettiin ja kone oli siinä niin kuin määräävässä asemassa ja sitten muille annettiin pieniä siivuja sieltä täältä ja näin torjuttiin siis ruotsalaiset ja saksalaiset. Ja kyllä se sitten siitä jotenkin tuntuu, että se kartellimeno on sitten jatkunut ihan näihin päiviin asti enää, mutta ei tässä kovin kauan sitten vielä, niin maksettiin sakkoja. Että se on tämmöinen tyypillinen teollisuuden ala, jossa on muutamia isoja toimijoita ja sitten paljon pieniä ja toimitaan määrätyissä konteksteissa. Ja siellä kartelli on aika kätevä tapa toimia. Mikä mielestä se oli Harald Herlinin suurin saavutus? No, hän oli liikemies, jolla oli erittäin hyvä vaisto erilaisessa sijoitustoiminnassa. Ja hän osti koneen Strömbergiltä siinä tilanteessa, kun Strömberg oli huonossa tilanteessa. Ja se oli ainoa kannattava osa Strömbergia. Ja hän oli selvitysmies siinä vaiheessa ja totesi, että nostetaan pois. Ja niin kuin hän kirjoittaa pieneen muistilappuunsa, että jos tämä ei sitten kannata, niin myydään pois. Että ei hänellä ollut mitään tämmöistä valtavaa visiota globaalista koneesta, vaan että se oli sen hetkinen hieno tilanne, ja hän sen osti sitten ja hyvin se lähti menemään. Tämä vaihto voisi olla semmoinen yhdistävä tekijä, mikä on kaikkia koneen Herlinejä yhdistänyt. Eli siis jonkinnäköinen intuitio siitä, että tuohon suuntaan mennään. Onko oikeassa? No joo, Heikki, joka tuli sitten Haraldin poika, niin tietysti oli Amerikassa opiskelemassa ja hän jo siellä näki tavallaan tämmöisen, että tehokkaan tuotantojärjestelmän idean, että ei tehdä sillä
niillä koneilla pelkästään hissiä, kun niillä voi tehdä muutakin, ja sitten hän totesi, että niillä voidaan tehdä nostureita ja kaikkea vertikaaliseen nostamiseen liittyviä laitteita. Ja hän myös havaitsi sen, että hissithän on osa rakennusteollisuutta, ja rakennusteollisuus on hyvin suhdanneherkkä laji. Ja aina kun lähdetään lamasta ylös, niin ei suinkaan asuntorakentaminen, vaan teollisuusrakentaminen lähtee ensimmäisenä. Ja näin sitten hän tavallaan loi sen monialakoneen. Ja sillä tavalla esimerkiksi 30-luvun lamasta ja sitten myöhemmin sodan jälkeen, niin kone lähti hyvin nousuun, kun sillä oli teollisuusnosturit ja erilaiset nostimet. Ja sitten nämä hissit tulee siellä jälkijumassa mukana. Heikin paikka oikeastaan leimasi sota, koska hän aloitti sodan aikana ensin asevarusteluna ja sitten sotakorvauksena. Suomessa on pitkään kulkenut myytti siitä, tai tämmöinen hoitaa sitä, että onneksi meillä oli sotakorvaukset, jotta metalliteollisuus pääsi hyötyi siitä sitten loppujen lopuksi. Pitääkö tämä paikkaansa? No riippuu, kuka sanoo. No kone sai siitä idän kaupan, että tietysti siinä oli semmoinen etu, mutta kun me katsotaan sotakorvauksia kokonaisuutta, niin tietysti pitää miettiä, että mitä me niillä rahoilla olisi tehty muuten. Että sehän tuli pakkona ja se pakolla tehtiin ja näin me sitten luotiin metalliteollisuus, joka oli sitten osa Neuvostoliiton isoa teollista koneistoa. Ja jos sitä ei olisi ollut, niin me olisi varmasti oltu Länsi-Euroopassa mukana kilpailtu ruotsalaisten ja muiden kanssa, mutta nyt meni näin pelikortit ja tällä mentiin. Tuossa koneen varhaishistoriassa, tai nyt ei enää niin kauhean varhaisessa historiassa, mutta siinä vaiheessa, kun Stockmannin tavaratalo alettiin rakentaa eduskuntataloa, niin kone oli siellä vahvasti mukana. Ja tässä vuonna 1951 tehtiin nokkelasti nimetty hissidokumentti ylös ja alas. Tai ylös alas, katsotaan siitä pieni ote. Ylös ja alas, päivästä päivään kulkivat pikahissit. Tässä pääkaupunkimme kuva on oleellisesti kuuluvassa tavaratalossa. Täällä on totta lause, rahalla saa ja hissillä pääsee. Olympiastadionin torni tarjoaa kisavieraille mukavan matkan hissillä huippuunsa pääkaupungin valkeaa kauneutta ihailemaan. Nähtävyyksiä on tänäkin eduskuntatalo, jossa suoritettavat tärkeät ratkaisut vaativat nopeita yhteyksiä ylös ja alas. Tavaaminen alkaa puustaalista. Hissin tekeminenkin alkaa rakentajan ja hissin sinyreen neuvottelusta, jossa päätetään hissin sijoitus, nostonopeus ja monta muuta tärkeää seikkaa. Tässä on käynnissä hissin vetopyörän sorvaus suuressa kärkisormissa. Mutta hyvättiin, että nyt näkkilevä tehtaatiin. Ei vaan noustiin tehtaan puristinosastolle, jossa sekä nais- että miesvoimin valmistetaan dynamopellissä hisseihin tarvittavien sähkömoottoreiden levyt. Työkäyvä ahkerasti ja valmista tulee kuin ompelukoneita. Hissi tehtaan ruokasalin kautta olemme tulleet poliklinikalle seuratakselle sitä huolenpitoa, mitä hissiteräs hoitaa palveluksissa olevia ihmisiä. Jokainen uusi tulokas tarkastetaan ja hänen terveyttään hoidetaan jatkuvasti. Tulevaisuus ja menneisyys yhtyvät. Siirrymme lasten leivintä tehtaan historialliseen 40-vuotisjuhlaan. Oma kansanmerkku ryhmä luo iloista lähijuhlan aikaa. Ei taida olla monella enää omaa kansantanuryhmää ainakaan globaalisti ajateltu, mutta tässä siis tämä Heikki Herlinin oma pikku hyvinvointivaltio kone, jossa 5% meni rahasta meni sosiaalipalveluihin ja työssä viihtymiseen, kun hän koki tämmöisen uskonnollisen herätyksen MRA-liike eli Moral Rearmament. Ja silloin pantiin niin sanotusti sosiaaliasiat kuntoon, vaikutti aika ideaalilta. Mikä sai Heikki Herlinin tämmöiseen lainausmerkeissä hyvän tekeväisyyteen? No siis hänen vaimonsahan liittyy ensin tämmöiseen Oxford-liikkeeseen, joka on tämä MRA-osa. Ja sitten sieltä vaimon kautta sitten hänkin tämmöisen herätyksen sai tähän. Ja juuri ennen sitten sotaa hän niin kuin kiinnostui tästä asiasta ja sitten alkoi agitoida, että hän ei suinkaan jättänyt sitä niin kuin omaa henkilökohtaiseen niin kuin alueeseen, vaan hän julisti sitä radiossa ja värväsi sitten muita teollisuusjohtajia tähän MRA:han. Ja se oli tosi kätevä systeemi siinä mielessä, että se oli tavallaan tämmöinen hyvinvointivaltio yhdessä yrityksessä. Ja sitten ennen kaikkea sodan jälkeen niin kuin oli ideologisia paineita, aika paljon oli lakkoja ja kaikkea tämmöistä. Ja sillä tavalla torjuttiin sitä ideologista painetta sen yrityksen sisällä. Eli tavallaan tehtiin vähän sellainen bismarckilainen juttu, että annettiin työntekijöille kaiken, mitä he halusivat ja vähän enemmänkin. Ja siinä olisi tietysti hankala pikkusen lakkoja.
Siinä oli hankala vastaava, kun kaikki oli niin hyvin. Aivan. Mutta mainitsit tuossa.